LPG Beautyn Sari tässä moi. Tervetuloa mun kanssa tekemään LPG-hoitoa. Ihan ensimmäiseksi saat pukea tämmöisen hoitopuvun päällesi. Hoitopukua käytämme siksi, että saamme rullat kunnolla liikkumaan ja LPG-hoidon tuntumaan miellyttävämmältä. LPG-laitteen alipainehoito pureutuu syvemmälle kudoksiin kuin tavallinen käsin tehtävä hoito. Tämä on tehokas tapa hoitaa kehon kiputiloja ja ihon epätasaisuuksia. Hoito on rentouttavaa, parantaa aineenvaihduntaa sekä nopeuttaa kuona-aineiden poistumista elimistöstä, jolloin palautuminenkin tehostuu. Mulla ensimmäinen kokeilukerta maksaa vain 39 €, joten googleta LPG Beauty ja tuu kokeilemaan.